Jesse Puljärvi nyt on tavallaan ekapuolikas liigaa mennyt ja sun osalta huomenna matka käy tonne alle 20 MM-leirille. Miltä nyt on maistunut tää alkukausi? Mitä on omasta mielestä? No vähän vaellu, että kyllä tuossa osittain meni kyllä tosi hyvinkin, mutta nyt tää maajoukkue oli tuo maajoukko, niin sen jälkeen ollut kyllä vähän vaikeampaa, mutta kyllä nyt on kyllä mukava lähteä maajoukkoeseen ja tulossa hienot kisat, niin hyvällä fiiliksellä. No kotikisat, varmaan tuo aika iso lataus. Tulla on kuitenkin ensi kesänä varausvuosi edessä, kun niin kotikisat, se on kuitenkin harvinaista herkkua, että U20-kisatkin saadaan Suomeen, että harvemmin ne kovin useasti ei ole täällä. Niin mitä se merkitsee sulle, että sä pääset Leijonanmaidan pukeen Hartwall Arenalla? No onhan se hieno juttu just, että kotikisat ja kovia pelejä tulossa ja just, että on se, että en mä kyllä oota innolla, että hieno juttu, että ne on just tänä vuonna täällä. Mitäs nyt kun on uusia kavereitakin tullut mukaan nyt tähän kärppäporukkaan, Kim Hirsovits viimeiseksi, niin mitä tämmöiset kokeneet pelaajat tuo tuonne joukkueeseen? No kyllä ne mun mielestä semmoista johtajuutta ja sitten jos just on vähän vaikeampaa, niin osaa niin ladata joukkuetta ja kyllä mä johtajuutta ja sitten just kentälläkin osaa tehdä niitä oikeita valintoja ja niin sielläkin näyttää sitä oikeaa esimerkkiä. Millä maajoukku, miltä tuntuu päästä Paten kanssa ja muiden kanssa pelaamaan nyt taas pitkästä aikaa? Että olet aina hehkuttanut, että Paten kanssa on mukava pelata ja kaikkea muiden tietenkin Suomen tänä ikäluokan huippujen kanssa. Tosi hyvä, että kyllä on aina mukava päästä vähän niin eri jätkien kanssa pelaa ja vähän erilaista peliäkin tulee varmasti olemaan kuin täällä ja näin. Minkä verran olette Jalosen Jukan ja valmennustiimin kanssa puhunut nyt tulevista kisoista tässä syksyn pintaan? Oikeastaan aika vähän, mutta että luulen, että nyt aletaan niin vähän enemmän puhumatta. Mites tää matsi? Saitte käännettyä vaikeasta tilanteesta voitoksi? Joo, oli kyllä hieno voitto meillä, että 3-1 meni johtoon ja sitten saatiin maali ja sitten kyllä painettiin tosi hyvin, että oli kyllä mukava voitto. Teillä on nyt 2 peräkkäistä matsia, niin teidän kaveri on tapellut, niin mitä mieltä olet tappelut? Niin kuin Nutivar Markov sanoi, että kaikki kivet käännetään joukkueen eteen. No se ainakin sille itse niin ihan hauska katsoa, että miten tapahtuu, mutta on se mun mielestä ihan hyvä, että välillä tulee tommostakin. Mutta jes, tsemppejä tonne kotikisoihin. Joo, kiitos.